Tässä on kiva titraustehtävä. Tässä tulee tehtyä laimennoksia ja osanäytteen ottoa, niin tämä tekee tämän vähän vaikeammaksi tämän tehtävän. Tee ensin itse ja katso sitten tämä malliratkaisu. Tämän voi ratkaista monella tavalla ja mä näytän tässä kaksi tapaa. Tässä sanotaan näin. Typpihappolijuoksen konsentraatio selvitettiin happoemästitrauksella. Tutkittavaa typpihappolijuosta pipetoitiin 5,0 ml 200 ml mittapulloon ja mittapullot täytettiin merkkiin asti vedellä. Tästä laimennetusta liuoksesta otettiin 25 ml osanäyte, joka titrattiin 0,200 molarisella natriumhydroksiliuoksella. Natriumhydroksiliuosta kului 16,3 ml. Laske tutkitun typpihappolijuoksen konsentraatio. Mulla auttoi tämän tehtävän ymmärtämistä, kun mä piirsin tämmöisen kuvan. Suosittelen, että itsekin teet. Ja tässä kuvassa näkee, että täällä on tämmöinen typpihappolijuos, jonka konsentraatio halutaan selvittää. Siitä otetaan 5 ml näyte ja se laitetaan tänne 200 ml mittapulloon, joka sitten täytetään merkkiin asti vedellä. Eli tästä tehdään laimennos, jonka jälkeen siitä otetaan 25 ml näyte, joka titrataan. Eli mä oon tähän piirtänyt tämmöisen täyspipetin, millä se 25 ml näyte otetaan. Eli tämä kuva helpotti mua ymmärtämään tämän tilanteen, varsinkin noita loppupään päätelmiä varten. Kokeessa kannattaisi ottaa suttupaperia vähän, laittaa näitä tietoja ylös. Tämmöisen tehtävän tekee hankalaksi se, että tuossa on niin paljon tietoa, mutta sitten tämä itse lasku ei ole niinkään vaikea. No, tämä 25 ml typpihapponäyte neutraloitiin natriumhydroksidilla tämän reaktioyhtälön mukaisesti. Tässä on kyse neutraloitumisreaktiosta. Siinä on happo ja emäs, syntyy suola ja vettä. Ja tämä on tasapainossa näin, että kaikkien kertoimet ovat 1. Sitten tehtävässä kerrottiin tämän natriumhydroksidin konsentraatio ja natriumhydroksidin tilavuus. Ja näiden avulla me saadaan laskettua tuon natriumhydroksidin ainemäärä. Se on konsentraatio kertaa tilavuus. Ja olkaa tarkkana tilavuuden muutoksessa. Siellä näkee silloin tällöin virheitä, eli kemiassa jatkuvasti tehdään tämmöisiä muutoksia millilitroista litroiksi. Ja sitten aina näissä reaktioyhtälöihin perustuvissa laskuissa niin kannattaa perustella huolella näiden reaktioyhtälön kertoimen avulla ne päätelmät, mitä siellä tehdään. Ja nyt me ollaan kiinnostuneita tuon typpihapon HNO3 konsentraatiosta, niin tässä me saadaan laskettua sen ainemäärä. Se on sama kuin tuon käytetyn natriumhydroksidin ainemäärä, koska reaktioyhtälön kertoimet ovat samat. Eli saimme selville, että tässä 25 ml täyspipetissä on tuo määrä typpihappoa. Ja nyt meidän pitäisi sitten päätellä, että mikä se mahtoi olla tämän alkuperäisen typpihapon konsentraatio. Ja tässähän kerrottiin tehtävässä, että tästä otettiin 5 ml, joten tässä täyspipetissä, 5 ml täyspipetissä konsentraatio on aivan sama kuin tässä isossa pullossa. Sitten kun me laitetaan 5 ml täyspipetillä tähän 200 ml mittapulloon typpihappoa ja lisätään sitten vettä merkkiviivaan asti, niin tässä tapahtuu laimennos. Eli tämän 200 ml mittapullon typpihappolijuos niin on konsentraatioltaan pienempi kuin tuo alkuperäinen typpihappolijuos. Mutta sitten tämä 25 ml, tämä täyspipetti tässä näin, niin sehän sisältää saman konsentraatioista liuosta kuin tämä laimennos tässä näin. Eli lähdetään tästä tiedosta, että me tiedetään, että toi 25 ml täyspipetti sisältää 0,00326 moolia typpihappoa.
Sitten me ollaan otettu tästä 200 millilitran mittapullosta niin 25 millilitraa. 200 jaettuna 25 on 8. Eli me ollaan otettu käytännössä 1/8 tuosta 200 millilitrasta typpihappoliuosta. Joten me ollaan otettu niin 1/8 siitä ainemäärästä, mitä tänne on alun perin sitä typpihappoa laitettu. Joten tämä 200 millilitran mittapullo sisältää 8 kertaa sen ainemäärän, mitä tämä 25 millilitran pipetti sisältää. Eli toi 200 millilitran mittapullo sisältää 0,02608 moolia typpihappoa. Ja tämähän on tosiaan se sama ainemäärä, mikä on tässä 5 millilitran pipetissä sitä typpihappoa. Joten me voidaan laskea tuon 5 millilitran pipetin sisältämän typpihapon konsentraatio. Jaetaan 0,02608 moolia 0,005 litralla ja sieltä tulee noin 5,2 molaarista vastaukseksi. Katsotaan vielä toinenkin tapa. Tässä on varmasti monta tapaa laskea tämä. Jos tämä tuntuu hankalalta tämä eka tapa, niin ehkä tämä toinen tapa on sitten sinulle helpompi. Mä lasken tässä aluksi tuon 25 millin pipetin konsentraation ainemäärä jaettuna tilavuus ja ainemäärä oli laskettu täällä aikaisemmin. Ja nyt jaetaan sillä 25 millilitralla. Tuo on sama konsentraatio kuin tuossa 200 millilitran mittapullossa, joten lasketaan ainemäärä 200 millilitran mittapullossa. Ainemäärä on konsentraatio kertaa tilavuus. Ja tämä ainemäärä on tosiaan sama kuin tuossa 5 millilitran pipetissä, koska sillähän me kaiken typpihapon tuonne 200 millilitran mittapullon siirsimme. Loppu oli sitten vaan puhdasta vettä. Ja konsentraatio lasketaan ainemäärä jaettuna tilavuus. Ja saamme saman vastauksen kuin tuossa ensimmäiselläkin tavalla. Tässä on muitakin tapoja ratkaista. Tämä tehtävä löytyy Mapynetin tehtävien joukosta ja sieltä malliratkaisuista löydät vielä kolmannenkin tavan ratkaista. Kyseessä on tehtävä 264. Kannattaa osata. Tämmöiset laimennokset aiheuttaa usein virheitä niissä kemian vaikeimmissa tehtävissä ja usein vaikeus johtuu siitä, että siellä on niin paljon tietoa tuossa tehtävässä ja suosittelenkin, että sinne suttupaperille piirrät tuommoisen kuvan ja se selventää tilannetta ja sitten on helpompi miettiä siinä, mitä siellä on tehty. Tsemppiä opiskeluun.